Ramses! Onko Rappe? Ramses! Terve! Niin. Onko Rappe? No joo, sä turpa kiinni. Vitun huono. Haluatko Ramses turpaa? No turpa kiinni, paska. Rams, sano osoite! Tullaan Suihkosen kanssa vierainen. Turpa kiinni, vähän Että kyyti on kylmää sen jälkeen. Hyvä rauhoittuvat kaavit, kun kyyti on kylmää sen jälkeen. Jos on narkkari, sä oot niin joku silloin sun pitää... vuotias vitun paskapää. Mitä erikoota? Turpa kiinni, sukra paska. Kyllä poika puhuu ihan vierelle henkilölle. Jos ei tunne, niin ei ehkä kannata vittuun. Joo, sinä olet joku vuotias vitun paska. Mitä helvettiä, minä en oo kyllä mikään perkeleen kanaa. Kuka Joo, sinä olet. Turpa Turpa. kiinni, turpa kiinni. Vittu ole ei oo mikään. Ahore ei oo kana. Kuka sanoo kanaa? Groven sanoo! Groven sanoo! Kuppala on ihan oikeassa asiassa. No nää! Anna... Tuussa, sä oot ihan paskapää. Mhm. Et ees osaa kirjoittaa koulussa mitään vitun paskaa. Minä oon Juuso Ahonen, sieltä löytyy. Tee se! Minä oon Mä rupean suoraan joki! katsomaan. Sieltä löytyy Impalaa! Ja Impala on muuten että jos kiinnostaa. On myy! Et minä tuo Joni suut, kun ne oikeesti opi. No joo, sinä turpa kiinni. Niin. Sitten kaikki sanoo. Turpaus pistät meistä videopätkää nettiin. Ei vaan pelulla, että täältä tulee aika paljon poruu. Saatana kun laitat jostain video nettiin meistä. Niin saatana. Ei mitään tälle kylälle oo ihan kovia asia. Mikä sälämölö täällä on päällä? Onko tuo Kehä Kolmonenkin tasoittaa huumekieltä? Eihän kolme on Helsingissä. Ai on. No on vissiinkin. Tuo ainakin yksi kaveri oli käynyt siellä päin, niin sanoi, että Kehä Kolmosella oli ihan hullua. Onks se ehkä kännissä vai onks sun pakko huutaa siihen mikkiin? Vielä semmosella kovemman mallin DX-koralla liikenteessä. On kuulemma Onko se kännissä vai onko se mikki? kun karvaa heiluntelee tuolle. No mut kyllähän se on varma, että Supra jättäs se. Supra jättää, kyllähän se itekin tekee tätä Supraa. Voi jatkaa aika vanha Supra. Perkele, tuppa viivalle, saatana homo narkkari vittu pää. Oli. Aika pahaa puhetta. Onko valmis todistamaan? Miten niin ollaan noloja? Ei kuule liity se ikää millään lailla. Jos on narkkari, saa tulla.
Anna osoite! Vittu, paata tulla! Sannooko ne sinua raaksuks sen takia, kun sä oot sillä yleisenä lukkana vai? Oot. Ei! Yleinen lutka! Onko tuo rölli taas ottaa huumekin? Taitaa olla saatana jotka uusien juttuja tässä kyllä on nyt oltu. Iltalehdessä oli, että saataaks jotain bilehuumesta. Perkele, jos tälle kylälle tulee. Noin 2 Onko se tää bilehuumetta? Ei sulle halutko tulla? Ei mulla ainakaan suuri suu. Ei. Sinulla tätä alkua oot saanut sitä paksua kyrpää sun. Oma. Vittu paha. Tulla käymään. Voipi olla, että pojat on siinä vaiheessa aikailija. Niin kyllä pitäis tulla sitä kautta. Kukaan ei jaksa tuollaista 18-vuotiaasta äänestävää paskiaista. Ole nyt vittu hiljaa sinäkin sitten. Minkä pienen sinä? Aivan nyt se daama kiinni. Jotkut haluaisitte läpätä sorseen, niin se on vähän paha, kun 2 tollasta nuorta aikuista aukoo toisille päätä. Se on Nyt pikkasen hankala. loppuu se vittuulu siellä. Vittu voit mennä pelaamaan sitä sorseen ja mene ihan muualle. Ei asutko sä oikeesti turppaa? Aikappi haluta. Nyt lähettiin sulilla käymä. Hei, Sui, sanoppa osoite! Jos sinusta on yhtään mielot osoitteen. Ne jotka haluaa turpaa, niin ne kyllä sanoo osoitteensa. No vittu! Voitte tulla saatana S-Marketin parkkiin. Kyllä saatana kaikki tietää S-Marketin parkin Suonenjoen. Pihlään katu 23 B. Niin. No on varmasti. Se tulee tappaa teille. Katu 23 B. 7 pussatta Suonenjoki. Mä oon asunut siellä. Oi, kenen ympyrän vieressä. No niin, assukin. No vittu! Täällä on liikenneympyrä. Liikenneympyrä jatkuu suoraan Leppämäelle päin. Niin. Ei oo vittu huumeksieliä. Turpa kiinni. Mitä vittua tuo rännijuttu tarkoittaa? Minä oon vetänyt saatana arkkiin 3 viikon rännin kerran. Miten Mä ne jatkan sitä. vettää rännin? Minä sun turppaa. Minä jään niitä turpaa ja ränniin saatana. Siis 3. Minä oon vetänyt 3 viikon rännin. Sitä on vaan viivalla kaljaa. Elikkä ryppyputki. Paskaa. Jos et tajunnut. Ei oo
Mun pitää bännoa toi paska. Sinä et voi sanoa mitään tuomusta, jos sä et ikinä tavannut henkilöä! Mikä trololo? Onko tuokin ottaa huomioon? Enkä tuo tupe? No, kyllä sitten näkevät, että kun näytetään vähän jätkille, että kun potti vähän CS, niin kyllä jätkät naaraa, että mitenkä tässä porukka, kun ei nimittäin uskalla mitään. Vittu, eikä tule. Hessulle siihen mikki pitää huutaa justiinsa sen takia, että nämä Ei ne mennään perille! Nämä on niin vitun tyhmiä! Ne pitää mennä perille asti! Oho. Saatana nyt säätikö meni oltava sitä olokka väiliä! Vittu hemppa! Vittu kun hemppa on aika huolassa tuossa v***ssä. Niin ei pää... Tuo oli voitto. Onko se ottaa huometta sen tubeekin? 7600. Kyllä! Ja kyllä täällä on liikenneympyrä. Ja on muuten valotkin. Liikenneympyrä! Justiinsa sen takia, että voi kotiin lähteä suorittaa se ajokortti. Niin. Minä en mitään narkkareita tänne kaveriksi. Minäkään. Ei millä puukaa tullavat heilumaan. Mitä? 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 Minä en puhu narkkareille Steamissa. Niin tässä Minä lisää vaan kavereita! Saatanasti Facebook. Mä teiks maineille, jos ois joku narkkari Steamissa kaverina. Ootko tuolla miettinyt? kyllä sinä hemppa vetää turpaa, jos tajuais, että puhutaan nyt teihin. Ei. No en oo kyllä, kun ostin Prismasta. Kuopioon asti piti lähteä ostelemaan. Useampi vuosi takaperi. Ja Elimakos ollaan näin hyviä jo tässä. Se on peltoautolla ajaminen, että kun on ollut peltoautoja kaikki, niin sitten saattaa kyllä muuten osaa ajaa. Oli jolla on hyvä pistellä rallia. Kyllä täällä yksi juttu, että millä katsotaan, että on kova jätkä, niin on se, että osaa ajaa sillä autolla. Kyllä muuten pitää osata juo viinoakin. Kiitos! Eikö oo hieno lippis? Ehkä Pemolari on vähän hienompi kuin lippi. Vaikka onhan se Verma se lippis. Mikä on nolotouhu? Sanoppa yksikin juttu, mikä on nolotouhu meidän puolella. Vittu sinä et sano että turpakin. Mä sanon taas sinulle, että turpakin. Ei kato! Eikä edelleenkään vittu saatana narkkipaska. No varmaan jos Ilmeisesti. saatana teidän huumejuttuja.
Markkari paska-aiku! Onko sinulla kuulossa vikkaa? Pidä sä muuten vaan ruuvit löysällä. Jos sinä pistät sen YouTubeen tai sinne, niin minä kyllä ainakin tulen vetämään turpaa. Se on niin kova. Ainokei nyt oikeesti se lähtee veittiin tältä servulta, ei kurppasen lähtöä biiseen. No ole sinä kyllä vaihteeksi hiljaa. Minulle Mitä vittua te ootte siellä? Mitä tiputtanut grillillä. Kun se burgeripationilla, niin siinä on aika moni jätkä tipahtanut. vittu et tää alkaa enää yhtään? Ainakaan me käytetään Suihkosen kanssa huumeita. Eikö se vittu että syö auki? Meillä on Suihkosen kanssa semmonen sopimus, että jos toinen käyttää huumeita tai niinku saa edes jompikumpi saa kuulla, että toinen on kokkellut huumeita tai tälleen. Se on oikeus tappaa siitä. Ei oo, ja enpä oo. Tuo sinun tänne kun ei sitä saatana huumesätkää meille antaa. Älä huuda siihen, älä huuda siihen Mikki. Älä huuda siihen, kyllä me kuullaan, että sä huudat. Vittu sinä korpa kiinni nyt! Alkaa aina hermo pikkusen kirjalle kun alta aukutaan narkkaneita servulla! Vittu! Mitä helvettiä? Turpa kiinni ja sokkarin parkki saman tien! MTS-marketin parkki! Aikaa keskiyö! Ei tähän ja saatana sieltä! Hei saa vittu Homolantiasta tänne asti! Ykkönen. Moro Supra. Tuliko se taas tänne vähän huutaa? Vittu! Mitä sinäkin siinä saatana? Onko tämä Mä muistan, mä oon nähnyt sut pari kertaa. Sä et osaa puhua vissiin muuta kuin huutamalla. Pitääkö sinua vettää turpaa? Ville pitää vetää turpa! Mä antaa tulla. Vittu alkaa nyt tulla tänne Suoni jo S-marketin parkki! Ootko sinä vepsäläisen Bill? Ei se on vittu mulle aikaisemminkin! Ai on! No kyllä on! Kyllä meidän pitää turpaa kopistella tuota. Sano Aville osoite. Jos on yhtään miestä, niin sinä sanoo sen. Näin on. Piiläkatu 23 B 77600 Suonenjoki. Joko tulee? Nonni! Ei kun me vedetään turpaa. Tai no minä. Jos sen yksin pärjää, niin sitten Suihkonen tulee avoin. Aale! Vittu että nää haatu videoku hemppanet sitä älypuhelimella, se on se video, kun se kissa saa ravoittaa piano. Ei jumalauta, sinä on pakko lähettämään! Minä oon nähnyt kyllä se aikaisemminkin. Ootte nähnyt? No hemppa näytti. Ei vittu! Tuo helvetin hyvä video. Jollekin narkkarille varma. Sä oot itekin narkkari. Hallu turpaa! No sano osoite! Tai tulee Piilääkatun 23B! Vittu teillä sulla on nimittäin tää sapinkutia, jos on No keino. katoppa! Vaikka netistä, että onko Suonenjoella Piilääkatua? Vittu homo! Eiks sulle
Poika puhuu pikkusen väärälle jää. Hei, Supra suihkunen. Tuu täällä naama! Se ei oo homo. Turpaa! Hei, kuunnelkaa. Suihkonen. No mitä? Tuo Lohjan tähden torille, niin voit tulla antaa turpaa mulle. Tulla mukaan, vai haluatteko 1 vastaan 1? Tulkaa vaan, mut ykkös sit vaan. Okei, käy se näin. Ottaas kaksi kertaa ottamaan turpaa. Me tullaan punaisella impalalla. Tai vihreällä turpaa. Perkele Ahonen, yritä nyt tajuta vaikka otti humalassa, että Impala on myyty. Supralla tulla, taikka vaikka MV:llä. Ei olla narkkareita. Samaa mieltä. Ei olla Mulla ei olla narkkareita. Ei ole. Ei tiedä, kun ei Tu mitä sinä höliset? Ai popeli vanhakko. Jos joku tulee kaupittelemaan, niin se maksaa sille tunnin turpoi. Ja aika kovaa. saattaa tulla jotain muutakin kuin nyrkkiä. Se on ihan siitäkin, että millekä pielle myös satuutaa. Suihkosen kanssa. Ei. Toi ihan Oletko se jotain ja Saatan tommoset vitun vääräleukas möngäristä tää puhe. Tänne No niin, kutsuu. vittu ei niin ihmettelekään. Kuulostat vittu puol vammaset saatana porannusseot. Minä niin ne on narkkareita. Niin, ja ne johtava turpi, niin kertoo osoite, jos on yhtään mies. Taikka vaikka tulee se saatana S-Marketin parkki. Mä sanoin, että tuu sinne Lohtähden saatana torille, niin voit tulla antaa turpaa mulle. Narkkari, silloin saa lisätä Facebookista kaveria. Niin, että kyllä skini ja tuommoiset, niin nekin on vittu, minä tulen aika monta skiniä. Niin, Savonlinnasta asti. Ja Savonlinnassa on yksi Suomen kovimmista skineistä vissiin. Niin sieltä asti tulee skinejä, ne on hyviä jätkiä. Ne ei mitään narkomaaneja on. YouTubesta kertoo sitten. Neekereitä pitääkin hakaa. Niin pitää. Ei neille oo kunnioitusta. Vittu tulee saatana tänne meidän maahan. Se on jumalauta skinny valkoinen Suomi. Ei tarvita mitään muuta väreitä. Ei niin. White power, British boy. Ei käytä. Ei käytä. Skinny Negereitä ja kanereita. Ihan vaan sen takia, kun ne vie meidän veroa. Raisko. Sano ihminen, joka ei oo käynyt eläessään töissä. Voi herra jumala, mikä idiootti sä oot. Vittu! Minä oon NHL-pelä! Lomina! Minä teet tuolla trukkikuskina! Että kyllä minä käyn töissä! Käy logisti. Kreikan. Mä nyt ruuskoiskin. Ja paakka juokse! Juoksee ihan helvetisti. Luuletko, että jos minä en ois käynyt töissä yläasteesta, Mun menee myös. niin minulla saa 85 000 € suprapilassa. Sulla Ramses, sinäkin vittu homo pidä pääs
kiinni, ellei oo sitten sitä osoitetta. Se on todella noloa. Sä oot niin nolo jätkä, sano Hei pahat vaan. Suvi! Pitää nuoremmille sauvot päätä, niin on kyllä vähän hävettävää. Etkö uskalla omalla nimellä Niin. pelata? Mitä te vittu, tää saatana ku... Vittu raakkarit, saatana maalailee seiniä, polttelee marihuana, eivät osaa ajella autoa. Vittu ne saa vielä saatana Turpakin. Mulla on popcorni täällä. Minä haluan nähdä teidät riitellä. Popcorni. Njam njam. Ramses, kato! Facebookista Juuso Ahonen, niin tiedät ketä varro. No en paska. Asuuko se Jodi? Se on rikos. Ei kyllä yllätä, että narkkari tekee rikoksia. Oikeastaan se ei oo rikos, koska sä itse sanoit just sä sanoit sun oman nimessä, että annoit itse sun profiili sun ilmi. Joo, mutta nauhoittaa, että tää se on rikos, koska minä luottamuksellisesti kerron näitä juttuja teille ja työn niinku Sä Astristella kerrot netissä, sulla on että se on laillista. Saako tois? Mä oon luottamuksellisia. En minä oo Se on roturealismi. neekeriä turpaa ja se on minun oma poliittinen mielipide. Jos sinulla on jotain tähän vastaan, niin sano Tur. aijaa. Vittu nyt ruppataan raamaa kiinni. Raatu. Ramse. Haluatko turpi? No joo, minä haluan. Mut sinä et halua. Minä en... Vaikka minä luon, niin minä en sais turpi. On minä sen verran hyvä lyömään kuin... Eikä pelkästään lyömä. Jokainen on tipahtanut, minä oon ollut todistamaan. Joo, ne on. Ja jos ei oo ekasta tipahtanut, niin on saattanut saastutua ja pakattia. Niin siinä varsin niin on tipahtanut. Popcorn. Mitäs jos se kaveri onkin vähän selvinpäin, se väistää sen sun huitasus? Ei sitä kerkee väittämään. Ei sitä väitetä, kun... No vähän. Sitä väistetä niin. Jos sitä tulee tappelua, niin se on kuule kerrasta poikki. Ei tarvi kuin yksi lyönti, niin varmasti kaveri tipaa. Varmasti on nimittäin kanttua vai? No mulla on nyt tuota 53 senttiä. ja minulla on 56 täyttä lihasta. Puntilla on tullut käyttöön. Mitään aineita ei kyllä olla ikinä. Ei oo mitään Ei oo laittomuuksia. mitään saatana hormoneja tarvittu. Tai mitään testosteronia. Niin vaan mitään saatana mömmöjä ne on vaikka. Ne on kuullut sanoa, että niistä tulee aika aggressiiviseksi. Semmoiseksi, että kilahkelee ei ole ihme asioita. Vittu me ei käytetä niitä saatana steroideja. Taikatatti se on 2 vittu pitkää vuotta vanha kuva. Elää vittuile. Ei homo. Hiljaa. Kukas se täällä toisille vittuilee? Kupla. Ootko sinä isänmaallinen? Turpaa!
Suomi suomalaisille! Suomalaisille! Hautaneekereille! On sinä Toivola Jani! Homoneekeri! Niin on! Toivola Jani pitää saatana hirppaköösä antaa! Vajaa vittu päähän ja pakene nurjaa!